Pienen kävelymatkan jälkeen tapaamme ponin. Poni, joka laukkaa ja kukittelee iloisena niityllä. Asetu nelinkontiin, käännä varpa alle ja nosta sieltä ylös. Ja mitäs ponit tekee, kun on iloisia? Ne laukkaa ja kukittelee. Jalat hyppii siellä ponin kukkeja. Hyvä. Hienosti. On iso vanha puu. Puu, jos joku tietää, missä aave on. Nostan seisomaan ja muututaan puuksi. Toinen jalka on meidän puun juuri. Nostetaan toinen jalka nilkalle ja kädet on puun oksat. Ja tämä vanha puu huojuu tuulessa puolelta toiselle. Muista samalla hengittää. Hyvä. Vaihdetaan vielä jalkaa. Tuodaan toinen jalka maahan. Toinen jalka säärelle tai nilkalle. Ja oksat taas kohti taivasta. Hyvä. Hienosti sujuu. Tuotte hienoja puita. Hieno juttu. Sieltä.